Morjesta kaikille. Tänään olisi YouTube-video vähän. Elikkä 125 Fantikin TZ Fantikin johtosarja pitäisi tehdä. Täällä on asiakas lähettänyt pakettia, täällä on kaikki sähköosat sun muut. Vanha johtosarja. Tulee HPI sähköille. Tulee aika laaja setti silleen. Tosi monta lisäkytkentää. Näin. Siinä olisi tekemistä vähän. Joo. Pitäisiköhän katsoa vähän tot vanhaa johtosarjaa. Aika pahan näköinen. Aika priimat sähköt. Seuraavaksi mittaillaan tää katkasin. Eli tähän pitäisi kytkeä pitkät ja lyhyet. Sit vilkut. Sitten tappokatkasin. Meidän pitää nyt mitata, että mitkä niinku piuhat piippaa milläkin asennolla. Esimerkiksi painaa tappokatkasinta, niin meidän pitää yleismittarilla katsoa, että mitkä kaksi johtoa piippaa, kun tuo nappi on pohjassa. Sitten kytkee ne tappokatkasimeen sama näiden kaikkien muiden kanssa. Eli mulla on yleismittari piippaassa asennossa. Tää on nyt vähän vaikea yhdellä kädellä kuvaa. Niin, eli kun on ne kaksi kynää, kun ne yhdistyy, niin silloin tää piippaa. Ja siis täällä voi testaa virtalukkoja ja katkaisimia, kaiken näköisiä. Et jos ne yhdistyy millään tavalla, tää laite piippaa. Eli nyt kun painetaan tosta vilkku päälle, eli jos on nyt vasen vilkku päällä, meillä on tuolla noin. Eli nyt me tiedetään, että mistä johdoista menee vasemmat vilkut. Nyt on oikea vilkku päällä. Meillä on näissä eri paikoissa nämä kynät. Nyt tiedetään sitten, mikä on oikea vilkku ja mikä vasen vilkku, tai että mihin johtoihin ne kytketään. Mä nyt tarkistan nämä johdot samalla tavalla. Testaan, että millaisen on, mitkäkin johdot piippaa näissä ja tässä. No niin, mä oon nyt saanut selviteltyä tää katkaisijan, että miten tää toimii. Niin se on nyt selvä. Tässä on tosiaan tää yleismallin virtalukko. Niin mä jotenkin muistan miten tää meni. Mä en oo kyllä ihan 100 varma näistä johdoista, mutta olisiko ollut valkomusta ja vihreä ja punainen ja musta. Joo. Sitten muuta. Eipä täällä muuta tällaista mitattavaa oo. Täältä tulee Fantikin vakiomittaristo. Tää toimii patterin kanssa, eli tähän ei tuu johtosarjasta mitään kytkentöä, mitä mun pitää tehdä. Tää on ihan patterin toimiva ja se pitää vaan liittää nopeusanturiin. Sitten tästä V-Facein polttimosta tän liittymän pois. Tää tulee sitten tällainen kolminapainen tällainen Deutsche toho vesitiivis. Mä palailen huomenna asiaa. Varmaan huomenna sitten aloitan ton sarjan. Katsellaan sitten mitä siitä tulee. No niin, nyt päivitystä vähän. Eli nyt mä mitotin tästä tän virtajohdon. 130 senttisen virtajohdon. Niin laitetaan tohon nyt sulake kiinni. Ja sitten aletaan haaruttaa tästä virtaa kaikille osille. Eli laitetaan tää kutisten jatkoliitin tonne. Ootas tarkennassa. Joo, ja kuitenkin laitetaan tohon. Näin. Silleen, että toi, mikä onkaan toi, nyt tää ei tarkenna, mutta toi tina osuu tohon säikeiden päälle. Ja sit sen jälkeen taas kuumennopuhallin. Sit kuumennetaan sitä vaan huolella, silleen että se kutistuu. Ja toi tina sulaa tuolla. Sitten odotetaan hetki, että se vähän jäähtyy ja kovettuu siitä. Tossa tulee hyvin kestävä liitos. Joo, voin kyllä sanoa, että nää on paljon parempia kuin mikään kolvaaminen. Paljon nopeampia ja käytännöllisempiä. Omasta mielestä ainakin tosi kestäviä, että toi ei lähde tuolta vetämälläkään. No nyt on tää eka virtajohto vedetty, eli täällä on vedetty jarruvalkatkaisijoille, sit on jenärille. Sitten
jarruvalokatkaisijoille. Sitten aletaan vetää seuraavaa johtoa. Nyt ollaan edistetty taas näissä sähköissä vähän. Siellä on nyt suurin osa johdoissa vedetty. Puuttuu vielä toi maadotusjohdot ja vähän muuta pientä. Palaillaan sit kun nekin on siellä. No niin, nyt ollaan saatu kaikki johdot tähän vedettyä. Eli seuraavaksi tässä on liittimien laittaminen. Sitten sen jälkeen suojaukset, eli toi kangasteippi. Sitten tää itäjohtosarja alkaa olla valmis. Täällä on takapää ja tää on etupää. Siellä on aika paljon näitä johtoja. Joo. Ja tuossa liittimiä saatu lisää. Niin mä alan laittaa nyt tää sarja. Ei näis liittimissä. Niin eka johtoon laitetaan tää pinni. Sitten sen jälkeen toi liitin tökätään niinku siihen. Se pinni tökätään sen liittimen sisään. Ja sit se lukituskilla laitetaan vielä paikalleen. Ja sit se liitin on niinku paikallaan. Eli mun pitää laittaa nää pinnit kaikkiin johtoihin eka. Ja sit sen jälkeen mä laitan noin ite liittimet. No niin, nyt kuoritaan aika tosta sopiva määrä johtoa. Ei saa olla liikaa, eikä mielellään liian vähän. About joku tollanen siitä. Tarkentaaks. No niin. Tollanen. Sitten tää pinni. Laitetaan se tonne. Sitten seuraavaksi otetaan pihdit. Eli toisseihin on tällaiset ihanammat pihdit. Niin laitetaan se vaan tonne, tökätään. Sitten puristetaan se. Ja sit se on siinä. Nää on tosi kestäviä. No ei lähde tuolta vetämälläkään. No. Sitten tälleen vaan jatketaan, laitetaan jokaiseen samalla tavalla tuo pinni. Juu, toi valo alkoi vähän temppuilee. Mut nyt täällä on kaikki pinnit kiinni. Jarruvalokatkaisema tulee erilainen, se tulee... missä se on? Tällainen liitin. Koska se asiakas ei laittanut jarruvalokatkaisijat mukaan. Mut sillä on tällaiset liittimet siinä jarruvalokatkaisijassa. Niin aletaan suoraan nää sopivat vastaliittimet tuohon kiinni. Laitetaan nyt nää. Noniin. Nyt se on siellä. Sitten toinen. Sekin on nyt siellä. Pikku nykäsy. Ne on nyt siellä ja... Nyt on se liitin paikallaan. Eli tää on se pitkän ja lyhyitten katkaisijan liitin. Nyt siellä on pari näistä liittymistä paikalla, niin seuraavaksi laitetaan lukituskiilat sinne, eli se on oikein päin, sit vaan naksahtaa sinne. Sitten pitää noi pinnit siellä niinku paikallaan, varmistaa, että ne ei pääse liikkuu siellä silleen poispäin. Tai siis on liittimen sisässä on sellaiset niinku lukot, mitkä niinku ei pääse menemään taaksepäin. Mutta tää lukko varmistaa sen, että ne toiset lukot siellä sisällä ei avaudu. Koska ne lukot on sellaisia taittuvia. Tää vaan niinku varmistaa, että kaikki pysyy siellä paikallaan. Nyt on täällä etupäässä jokaisessa johdossa liitin. Tähän tulee maaliitin, mutta näissä kaikissa muissa on tää liittimet. Tästä tulee kyllä hyvä. Siirrytään seuraavaksi tuohon takapäähän. Niin, nyt mä oon laittanut takapäähänkin nää liittimet. Tän on jänäristä puuttuu vielä ja vilkkurileis näihin tulee lattaliittimet. Tässä on esimerkiksi vilkku, takavalo, takajarruvalokatkaisija. Joo, seuraavaksi vetelee noita suojauksia päälle. Eli kangasteippiä tonne.
on tästä etupäästä tohon haarautumakohtaan teipattu. Siinä näette vähän. Niin, nyt se on tästäkin vedetty. Se on hyvän näköinen. Sitten seuraavaksi nämä takapääjohot. Ja sitten loput liittimet sen jälkeen. Sittenhän tää itse asiassa alkaa olemaan valmis tää itse johtosarja. Joo. Niin. Siellä alkaa nyt olemaan suojaukset. Noihin pitää vielä laittaa, mutta muuten täällä on kaikkialla suojaukset. Ja tää on aika hyvän näköinen sarja. Eli mä otan tähän vielä suojaukset ja sit loput liittimet tänne. Ja sit tää on valmis. Sit sen jälkeen mulla on pitää noihin sähköosiin laittaa vastakappaleet kiinni. Ja sit sen jälkeen testataan toi toimivuus. Eli yhdistetään tää on akuton sarja, niin yhdistetään Jänärin piuha akkuun ja sit testataan, että miten se toimii. Toimii varmasti kunnolla ja joo. No niin, nyt on johtosarja valmis. Eli siellä on kaikki liittimet kiinni ja kaikki on nyt niinku vedetty. Sitten tuli tosi hyvä joo, katsotaan vähän läpi, mitä nämä johdot nyt on tässä. Tässä on aika paljon niitä. Niin. Päästä aloitetaan. Nämä on ne, mitkä tulee maskiin. Niin, tässä on katkaisija. Tää on pitkien ja lyhyiden katkaisija. Vilkkukatkaisija. Mitäs? Virtalukko. Sitten täällä on vasen vilkku. Tässä on maadotus, se tulee tuohon etupäähän. Oikea vilkku. Tässä etuvalo. Jarruvalokatkaisija. Sitten mennään tänne. Tässä on staattorin valopuolella ja sitten CD-sammuttimelle liitin. Sitten täällä takana jarruvalokatkasin. Sitten tässä on jännitteen säädin. Tässä on tää on takavalo. Tää on vasen vilkku, vasen takavilkku. Tässä on oikea takavilkku. Tässä on vilkkurele. Katsotaan nyt tähän samaa videoa vielä, miten nämä HP:n sähköt toimii. Tai miten tällaista niinku kytketään. Nämä on tosi yksinkertaiset, eli staattorista tulee tällainen 4 johtoa, joista tämä menee CDIlle. Ja tässä CDIssä on suoraan tollainen paikka tolle, eli tää vaan tökätään kiinni, se on siinä. Sitten tää staattorin keltainen, tää vedetään valoille tai akun lataukseen. Ja sitten CDIstä, niin tuohon tulee staattorin liitin tänne tulee CDI-maadotus. Tää oranssi, tää on Puolan johto ja tää menee tässä sytytyspuolelle. Sitten Puolasta lähtee tulpahatulle. Ja sitten CDIstä, missä se on? Tässä. Niin tää on sammutinjohto, eli yhdistetään johonkin virtalukkoon. Seuraava päivä. Ja nyt aletaan laittaa niitä vastakappaleet kiinni noihin sähköosiin. Eli otetaan ne tuolta ja laitetaan. Testailin tosiaan ja sain selville, miten tää toimii. Hyvin toimii ja siinäkin on nyt liitin. Ja laitetaan seuraavaksi nyt kaikkiin muihin sähköosiin nämä liittimet. No niin, nyt olisi liitetty. Sitten katsotaan, että miten toimii. Eli siitä valot päälle. Pitkät. Ja syttyy siellä. Sen jälkeen vilkut. Joo.
Siinä on vasemmat vilkut, oikeat vilkut. Ihan hyvin toimii. On prima. Jarruvaloja nyt ei oo katkaisijoita, mutta mä testasin ne. Ne toimii. Joo, se on aika priimainen. No tää video oli nyt tässä. Et jos haluatte nähdä jotain muuta, niin laittakaa kommentteihin. Tai jos on jotain kysyttävää näistä. Joo, moro!